Dahlströmille. Dahlström katsoo maalille, lähettää taustalle Urgensi. Urgensi pusku ja nyt uppoaa pitkästä. Vapaata laajaa, Heinonen laittaa keskityksen, on hyvän näköinen sinne taka-alueelle ja 2-0. Laitapela. Hankinta. Nyt pääsee kääntymään Urgensina keskellä ja viimeistelykin tulee, mutta hyvät. Urgens. Se on Meriossa pallo takaa ykköstä kohti. Yllättävän paljon tänne kun pilottiin. Mala pelaa eteenpäin Urgensille. Siellä lähtee tekemään liikettä lalla. Urgens pääsee nyt kääntymään siihen keskelle. Karttunen. Useampi. Musta paita boksissa. Riski. Ei saa jälkeen. Ruusu vastaan Urgens ja kova oli kilpailu. Sijoilleen Bobni Armahille, miten kotijoukkue haluaa. Pitkä tempokuljetus Armahilta. Löytö Honkolaa kohti, Honkola ei. Cherus riski tekee liikettä laidalla. Urgens ottaa tyylikkäästi tämän pallon haltuun. Suunta vain. Smith vasemmalla laidalla. Moto taistelee pallon ja Moto ei. Ykkönen ei pääse palloon. Se kääntää toiseen suuntaan. Karttunen. Näytetään. Järkynen kääntyy. Urgens puolustamassa. Urgens on enemmän pelata tuolla meillä. Heikkinen saa nyt paineen. Lommoinen siirtyy, kentillä on paikka katkaista. Urgens. Malmen. Pistää pitkää pallon itselle eteen. Urgens pystyy kuitenkin kysymään. Honkola. 4 minuuttia lisäaikaa, 90 minuuttisen päälle on tuomiona. Ja sitä 1,5 minuuttia on pelaa. Järvinen vaihtaa laitaa voimakkaasti tällä kertaa. Ja näin ottaa Tellan. Ei ota Tainio, vaan tien väliin juoksee Urgens. Sieltä maaliviivan tuntumasta MP Wingbackit pystyvät nyt luomaan. Jalonen. Toista kertaa Vaskukoperissa tällä kaudella. Ei pääse voittamaan enää Benjamin Urgens, joka puolustaa hyvin tämän tilanteen. Agiri. Järette lähti haastamaan. Urgens puolustaa vahvasti. Pallo kohti Karttu. Nyt jakaa palloa, nyt sen jakaakin. Hän on Kiemaalin suulle. Bobni Armah, mutta loistavasti MP puolta. Sitten Urgens. Paine on nyt tällä hetkellä aivan täysin. Sitten Kylpeläinen tippa tämän. Sitten Urgens. Ensimmäinen kohti hyvä. Sitten tulee perästä Urgens kääntää. Ja hyvin kääntää. Ja nyt kun täällä Uskissa. Sitten jopa Ylönen sitten jarrua vastaan jälleen. Onnistuisi tässä ensimmäinen mahdollisuus. Pallo tästä Forsellin keskitys. Sen nyrkkeilee Lazarev pois. Tilanne kuitenkin jatkuu. Seuraavaa palloa boksiin. Jatkukin tulee Virranmäeltä. Ja Benjaminin syöttöä sitten ei sinipaitoja löydy, mutta paine jatkuu nyt vierasjoukkoille hyvin. Urgens pallo. Aukko ei saa syöttöä omille. Kenkä. hyvin. Sitten Laitinen voittaa tämän pallon. Urgens eteenpäin. Forsell siirtää Urgensille. Urgens edelleen keskelle. Nyt on tilaa tulla.
Keskitys boksiin, Dahlström! Seuraava MP Nyri. Kilpeläinen ja Kuismala tulee sinne tilalle ja hyvän näköinen tilan ja sieltä se vaan tulee. Mutta Rikola ajaa debyyttiäkin tänne tasolle odottelemassa. Heinonen. Urgens oli oikealla vapaana. Toisissa hirveästi omia, mutta äijä. On siihen viereen Urgensille. Urgensin pyysi pallo hyppy. MP tulee uudelleen. Pääseekö hyvä syöttö laittaa joka tapauksessa Esse Kilpeltalla. Joni Niemi toinen maalivahti. Tänään myöskään kokoonpanossa ei mikkiläistaustainen Eero Karjalainen ole. Myös Abdi Muhammed Lassouto. Urgensen keskitys on hyvä. On jännittävä loppuun saakka, mutta pidän siitä, että ottelut ovat alkamisajoilta aina porrastetut. Voidaan puhua vaikka. Tässä vielä on sitten yksi kokonainen kierros näitä pelejä Kaitteria pelissä iskenyt. Se Huovila pääsee maalipaikkaan ja Huovila